Tervetuloa minun miesluolaani. The song thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in? Kuten otsikosta näette, te varmaan mietitte. Niin on, miksi aina clickbaitat? Miksi sä clickbaitat? Mutta tää ei oo clickbait. Tää on niinku... Kun sä kuulet, tää on sä oot ehkä silleen joo, mutta ehkä ei riippu. Haluuks vai et? Mä mietin, että mä tekisin... Mä oon miettinyt aika pitkään, tekisikö uuden kanava? Et mulla olisi kaksi kanavaa. Mut ei. Mä päätin vielä... Sain vielä paremman idea. Mä teen silleen uusi kanava. Te voitte tosta mennä tilaa tai linkki alhaalla, se eka linkki. Niiden tilaajien kesken mä arvon voittaan, joka saa sen kanava. Eli jos esim. 200-500 menee tilaa, niin sulla on 500 tilaa ja sun ei tarvi aloittaa nollasta tai niin. Ja sit ne, jotka haluu vaan mennä kattoo YouTubetta, joka aloittaa nollasta ja minkälaisia videoita se tekee, niin hyvä juttu teille, mut niin. Mä arvon yhden voittajan siitä, ensi videolla sitten se näkyy. Ja niin, sitten myös se armeijan alueella juttu, kolmonen. Niin, yksi mun tilaaja se pisti mulle viesti, että pääseks teidän mukaan mitenkään, kun mä ja mun kaveri halutaan tulla näyttää teille paikkaa ja tällaista. Niin jos te haluatte myös tulla mukaan, niin pistäkää viestiä Snapchattiin, Steamiin tai Skypeen. Ja niin, mä kerron sitten paika ja milloin, missä. Ja niin, ja sitten esimerkiksi jos te olette nyt katsomassa mun videota, mulla ei ole puhelin mukana eikä mitään, niin käännä se puhelin sille tälleen suoraksi. Sitten siellä, missä sä oot tilannut mut, siellä pitäisi olla kellomerkki. Paina sitä kelloa. Niin heti kun mä lataan videon, niin tulee ilmoitus sille samalla sekunnilla, jos sä haluat olla se eka jätkä, niin hyvä juttu. Se joka aina, eka, haha. Niin se on varmasti painut sitä kelloa. Ja muuten sillä uudella kanavalla ei ole tilattu yhtäkään kanavaa, ei ole katsottu yhtäkään videoa. Koska mä en halua, jos joku saa sen kanava, tai silloin kun joku saa sen, niin et sille tulee suositellut jotain ihan, mistä se itse tykkää ja tällaista. Niin, ja unohin mainita videolle, että se nimi on tällä hetkellä The Legend 27. Sen nimen voi vaihtaa, joten ei sillä ole niin paljon väliä. Joo, ei mulla oikein mitään muuta tainnut olla. Joten muista, että tykkää se tilanteen. Seuraavassa videossa nähdään, kuka sen voitti. Entä ne on? Mä rastan.